nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka sunnuntai 8.30 tältä samalta kanavalta Helsingin Lähiradiosta 100.30 MHz. Ja näitä voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Rukoillaan vielä tähän lyhyesti. Herra Jeesus, siunataan sanomaan ja vaikutaan niin, että se ei tyhjänä pala. Ja Herra, sä annat niitä, jotka siellä on kuunnelleet näitä hengellisiä ohjelmia. Ja kaikkialla näkee, Herra, Suomen kanssa on nyt semmoinen herännyksen tilaa sellainen, Herra. Kiitos, että sinä vedät sieltä mahdollisimman monta pelastuksen saakka. Että olet astuttu pelastuksen saakka, eikä jäi siihen herännyksen tilaa, Herra. Ja näet seurakunnan tilanteenkin, Herra. Kiitos, että siunaat ne tulevat tapahtumat ja kaikki suunnitelmat, mitä siellä on, ja Herra. Sinä seurakunnan päänä puhuu, Herra, anna armolahjoa ja laske sinne sellainen voima, että siellä lähtee se luste ja kaikki sellainen pimeys vaistuu, Herra. Ihmiset alkavat tekemään parannusta sinne, tässä olkoon Herra Jeesus Kristus nimesi ylistetty. Aamen. Tuo sitten toinen Mooses, 33 ja sitten 17. Herra vastasi Moosekselle, mitä sinä nyt pyydät, sen minä myös teen. Sillä sinä olet saanut armon minun silmien edessä ja minä tunnen sinut nimeltäsi. Silloin hän sanoi, anna siis minun nähdä sinun kirkkautesi. Hän vastasi, minä annan kaiken ihanuuteni käydä sinun ohitsesi ja huudan, Herra, sinun edessäsi, ja minä olen armollinen, kenelle olen armollinen, armahdan, ketä armahdan. Ja hän sanoi vielä, sinä et voi nähdä minun kasvojani, sillä ei kukaan, joka näkee minut, jää eloon. Sitten Herra sanoi, katso, tämä on paikka, tässä on paikka. Minun läheisyydessäni astu tuohon kalliolle, ja kun minun kirkkauteni kulkee ohitse, asetan minä sinut kallion koloon, rotkoon, ja peitän sinut kädelläni, kunnes olet kulkenut ohi. Kun minä sitten siirron pois käteni, näet sinä minun selkäpuoleni, mutta minun kasvojani ei voi kenkään katsoa. Ja tässä on sitten, niin kuin nähdään, sitten Mooseskin aina, niin hänellä oli kaikkein tärkeintä tuo Herran läsnäolo, ja Herra on se yhteys siinä, ja hän sanoikin, että jos et kulke meidän kanssamme, niin älä vie meitä luvattuun maahan. Meilläkin pitäisi olla tämä asenne täällä, kun me vaellamme täällä lopun ajassa, mikä meidänkin osaksemme on tullut, niin meidän pitäisi etsiä Herraa, ja olla niin kuin Mooses, että halusi nähdä Herran kirkkaudenkin, mutta sehän oli mahdotonta, vaikka sielläkin on, luin siellä internetissäkin oli, että joku, ja siellä monennäköistä semmoisen, että joku olisi katsellut Jumalaa, niin kuin siellä kyllä sanotaan, että Mooses katsoi kasvoilta kasvoihin, mutta kuitenkin siinä tässä sanotaan, että kukaan ei voi nähdä, ei voinut Mooseskaan nähdä, mutta se on aina, Jumala ei antanut koko kirkkautta, niin hän sitten näki sillä selkäpuoleen, mutta silloinkin vain, kun Jumala pani hänet sinne kallioon, koloon sinne ja pani kätensä sinne peitoksiin, että Mooses olisi muuten kuollut, ei olisi kestänyt Jumalan kirkkautta, ja tuo kalliohan kuvaa Jeesusta Kristusta, meidän pitäisi olla tuossa kalliossa, kallio perällä ja oikein kätkeytynä nähdä Jeesukseen, Kristukseen, niin silloin me voidaan nähdä Jumalaa, jotakin Jumalan selkäpuolesta, jotakin sillä, että Jumalan kirkkautta, heijastusta siitä, niin kuin mehän näemme nyt vain kuvallisesti mestä, mutta kerran nähdään sitten, kun ollaan tuolla kuoleman jälkeen siellä taivaassa, niin siellä silloin voidaan nähdä, mutta silloin onkin toinenlainen olomuoto meillä. Me saamme sellaisen ylösnousemun ruumiin, niin sitten me voimme kestää, mutta lihan aikana me voidaan täällä jo elässä kokea kyllä noita taivashetkiä ja saadaan kokea tällaisia asioita, mutta kuitenkin silloinkin pitää olla vaatteet puhtaat ja silloin voidaan kyllä yrittää kaiken näköisiä, että sinusta ei ole ja sinä olet sellainen ja sellainen, mutta kuitenkin kun me jo kätkeydymme Jeesuksen Kristukseen, hänen verihaavoinsa ja siellä saadaan synnit anteeksi, niin silloin me olemme otollisia Jumalalle. Jumala näkee meidät niin kuin Jeesuksen Kristukseen, että hänen haavoinsa kautta ja hänessä silloin me olemme hänen kätkeytyneet, niin silloin me voimme kokea sitä. Hän meissä vaikuttaa tekemisiä. Tahtomisia. Hän tulee uudessa syntymissä meidän sydämiimme ja silloin me voidaan olla niin kuin kokea tuota, että olemme otolliset. Voidaan mennä sinne kaikkiin pyhimpään rukoukset ja kokea siten, miten meidän synnit annetaan anteeksi ja me voimme kokea uudistuksen. Jeesus Kristus on sama elintänä ja iankaikkisesti. Hän tänäkin vaikuttaa ja vetää ihmisiä pelastuksia. Hänen tahtonsa, että yksikään joutuu kadotukseen.
Ja tässäkin oli, että sillä sinä olet saanut armo minun silmien edessä, tuo armo tulee Jeesuksen Kristuksen kautta, ja jos me annamme hänen vaan tehdä sen, silloin semmoinen, joka ei ota Jeesusta Kristusta vastaan, tuo armo tulee vaan Jeesuksen Kristuksen kautta, ja vai hänen kauttaan Jumala sitten voi antaa anteeksi meidän syntymme, ja siellä sitten me jokainen on syyllinen, jokainen on syntynyt, jokainen, joka Jumala puhuukin siellä sitten, niin kuin varoitti siellä Esenkielin kautta, että semmoinen, kun jos niin asettaa vartijaksi ja siellä sitten näkee tuon onnettomuuden tulevan, ja jos ei sitten varoita, niin, ja ihminen kuolee synnisensä, niin Jumala vaati sen vartijan kädestä. Jumalalla ei ole mieleen jumalattoman kuolemaa, mutta vaan, että sitten tekee parannuksen, mutta siellä oli sellainenkin sitten sellainen, että jos hurskas alkaa tekemään synnisensä, ja luottaisi hurskautensa, niin hän kuolee, synninpalkan kuolema, ja silloin niin kun pääsee, silloin ei muisteta niitä, mitä hän on hurskauta asioita tehnyt, ja sitten sellainen, joka on sillä syvänsä synnissäkin tehnyt paljon pahaa, mutta sitten kääntyy, ja niin kääntyy Jumalan puoleen, Jumalan armon puoleen, niin niitä pahoja asioita, mitä hän on tehnyt, ei muisteta, hän saa synnit anteeksi, koska hän on kääntynyt Jumalan puoleen, se on juuri tärkeää, että meidän armosta me olemme pelastuneet, meidän pitää pysyä Jeesuksessa Kristuksessa, hän on se viinipuu, ja me pysymme hänessä, niin me kannamme hedelmää, sitä tarvitsee tuottaa, kun se tulee siitä viinipuusta, Jeesuksesta Kristuksesta, ja silloin me olemme otolliset.